Hei vaan kaikille! Oikein mukavaa keväistä aurinkoista päivää. Ja tervetuloa Asko Nummelan podcastiin. Mulla on oikeastaan 2 asiaa teille tänään, mistä mä haluan puhua. Ensimmäinen on se, että miten me voimme tunnistaa totuuden, kun sitä on niin paljon erilaista infoa meille tarjotaan. Ja sensuuria ja kaikkea on, mutta miten me voimme tunnistaa sen totuuden. Ja toinen on se, mitä me voimme sitten tehdä, että me löydämme tämän totuuden. Mitä me voimme tehdä itsellemme, auttaa itseämme siinä, että me tunnistaisimme tämän totuuden ja meidän ei tarvitsisi turhaan elää pelossa. Eli nämä 2 asiaa tässä nyt. Kerrottako heti alussa, niin tiedätte sitten, että haluatteko jäädä seuraamaan keskustelua tai tätä puhumista tai ette. Aloitetaan siitä tästä informaatiosta ja sen tunnistamisesta. Meillä on erilaisia keinoja tunnistaa niin kuin totuus. Meillä on erilaiset intuitiot ja muut. Joskus vaan ihminen tietää, että mitä toi puhuu ei ole totta tai toi valehtelee ihan tietoisesti mulle, yrittää huijata tai jotain muuta. Me tiedetään nämä tämmöiset jutut. Miksi me tiedetään? Meillä on intuitio, meillä on tietoisuus, eli tietoisuus on täällä. Päälakikeskus on yhteen tonne ylöspäin aukeaa ja on tietoisuuteen. Se meidän tietoisuus on siinä. On selvä tunto täällä sydämessä. Ja puhun nyt näistä 2 enemmänkin. Tai vähän. Niin. Jos me luemme jotain uutista, niin jos meillä on tämä selvä tieto auki, tämä linja tänne ylös, meidän tietoisuuteen, me näemme heti, tämä on totta, tämä on bullshittia, tätä pitää tarkistella. Tai tässä on osa totta, toi ei, toi taas on. Ja muuta. Ja totta kai tietoisuus toimii meillä sen takia, kun se toimii, niin sitä kautta me saadaan tämmöinen informaatio. Mutta kun ihmiset on kaikki erilaisissa kehitysasteissa, eli kaikilla ei ole auki, siis jos puhutaan vielä perusihmiskunnasta, keskiarvosta, niin kaikilla ei ole auki tämä tietoisuus sinne omaan ikuiseen itseen asti, vaan se jää niin kuin kesken, se ei mene sinne asti. Ja silloin ei voida tätä kautta saada sitä tietoa ammentaa. Mutta meillä on kuitenkin sydän. Me voimme sydämellä tunnustella, miltä tämä asia tuntuu. Jos mulla herää pelko, niin voi miettiä, että onko tämä sittenkään totta tämä uutinen tai mitä tässä nyt lukee tai mitä mulla sanotaan, koska mulla tuli levoton olo. Se levoton olo on usein myös merkki siitä, että me ajatellaan jostain asiasta väärin. Ja myös pelko. Jos me tarkastellaan niin kuin mitä tahansa asiaa, pelottavaakin asiaa joidenkin mielestä, jos me tarkastetaan sillä tietoisuudella, siinä ei esiinny pelkoa. Että vaikka tietää jonkun asian, että se on kauhean asian tietää, niin jos ihminen on kehittynyt, siinä ei esiinny pelkoa, että voi kauheata, voi kurjaa, nyt mä kohtaan tätä ja nämä kohtaa. Tietoinen ihminen ymmärtää asian, että nyt tapahtuu asia, tuo asia ei ole oikein, se ei ole hyvä. Ja tietoinen ihminen jopa toivoo siihen, että mä toivon, että noi saa tuohon apua. Mä toivon, että tämä tilanne menee paremmaksi, että tämä ratkee hyvin ja muuta. Tietoinen ihminen ei ota sitä itselleen ja vajoa sen mukana, sen uutisen mukana. Tietoinen ihminen pysyy omassa voimassaan ja kuuntelee hän sitten tietoisuuttaan tai ottaa sydämellä
ne asiat, että mikä on totta, mikä ei. Ja tällä tarkoitan sitä, että jos te olette oikeassa, niin teidän sydän on rauhassa. Se kertoo teille hyvällä olollaan, että te ymmärsitte tämän uutisen oikein. Te näitte sen läpi ja näitte sen takana olevat jutut vaikka, niin se on rauhallinen. Mutta jos te uskotte jonkun, mikä ei ole totta, niin sydän tulee levottomaksi. Se alkaa pompottaa ja tapahtuu vaikka mitä. Silloin teidän täytyy tarkistaa sitä näkökulmaa. Onko se oma näkökulma nyt oikea, koska mun sydän tuli levottomaksi ja haluaa huomiota, haluaa kertoa mulle, että nyt ei kaikki ole kunnossa. Sitä se haluaa kertoa teille. Ja tätä voi esimerkiksi testata semmoisilla asioilla, että tekee jotain hyvää asiaa, niin huomaa, että sydän voi hyvin ja on hyvällä mielellä. Sitten mietit jotain pahan tekoa, vaikka että valehtelen tuolle toiselle tai huijaan häntä nyt tai muuta, vaikka sitä kumppania siellä kotona, niin ehkä sydän tulee niin kuin levottomaksi. Tai ajattelet vaikka kaupassa, että varastan jotain, niin kyllä tulee sydän levottomaksi. Se kertoo heti, että ei pidä varastaa. Ei pidä tehdä toiselle huonoa. Ei valehdella, ei muuta. Sitä myös omaksi tunnuksi kutsutaan. Mutta tämä riittää tästä niin kuin tavallaan tästä, että miten uutisia voi lukea ja luettua asiaa ymmärtää paremmin ja tiedostaa, mikä on totta, mikä ei. Niin sillä tavalla te pysytte niin kuin tavallaan hereillä ja teidän ei tarvitse pelätä turhia asioita. Koska pelko vain luo sitä enemmän, mitä me pelätään, niin sitä enemmän me tähän maailmaan luodaan. Ja siihen kai ne negatiiviset uutiset pyrkiikin. Ja sitten, ehkä tämä riittää tästä, mutta jos sulla ei ole tätä tietoisuutta riittävästi, jos sun sydän ei ehkä kerro kaikkia asioita tai et osaa kuunnella, mä pidän semmoisen työpajan, ja oikeastaan useitakin eri puolilla Suomea nytte. Ja tämä työpaja keskittyy nimenomaan siihen, miten me otetaan tämä voima täältä käyttöömme. Miten me tämä tietoisuus otetaan. Eli tämä työpaja antaa sulle niin kuin tavallaan paremman tietoisuuden. Se parantaa sitä tai ottaa sen yhteyden sinne sun omaan ikuiseen itseen, auttaa siinä. Se auttaa sua tunnistamaan sen akselin, joka sut liittää sinne. Se auttaa sua tunnistamaan tämän ympärillä olevan sun auran ja sen rajat ja energiat ja muut. Se auttaa sua tekemään työtä, se auttaa sua paikkaamaan tätä auraa, se auttaa sua pitämään sun energioista hyvää huolta. Koska ihan niin kuin me pestään pyykkiä, me pestään housuja, vaatteita, paitoja, kaikkia, kun me ollaan ulkona käyty, ihan yhtäläisesti meidän pitää huoltaa meidän kehoa. Meidän pitää meidän energistä auraa puhdistaa. Nämä kaikki tulee tässä työpajassa. Ja tosiaan sitä yhteyttä rakennetaan. Jokaisella sitten tulee se tieto, miten rakentaa tätä yhteyttä, ja sitten jokaisella se sitten niin kuin paranee. Ja tämä antaa niin kuin semmoisen itsetuntemuksen ja auttaa löytämään sen oman voiman. Ja auttaa myös näkemään niiden pinnallisten uutisten taakse, mikä siellä on se agenda. Auttaa tuntemaan helpommin sydämessä tai sen tietoisuuden kautta, onko toi uutinen nyt totta, puhutaanko siinä totta vai mitä siinä on. Ja näitä työpajoja nyt sitten tulee olemaan Forssassa ja Raumalla ja Mäntyharjulla näiden vapausvestien yhteydessä.
Eli tänne vapausvesteille, kun on joku pääsymaksu, niin sieltä sitten pääsee kuuntelemaan tätä mun työpajan esittelyä. Mä kerron näistä asioista niin kuin lisää siinä niissä vapausvestien luennoilla. Ja seuraavaksi päiväksi sitten, kun nämä on monet lauantaina, niin siihen seuraavalle sunnuntaille heti pyritään saamaan porukka kasaan ja tämä työpaja. Mutta se voidaan pitää myös myöhemminkin, ettei se ole siitä niin kuin kiinni, mutta näin nyt yritetään tehdä tämä homma näin, että saataisiin lauantaisin vapausvesteillä se luento ja sunnuntaisin sitten se työpaja siinä lähistöllä. Niin tekin pääsisitte sitten samoilla matkakuluilla ja muilla niin kuin tähän työpajaan tavallaan kiinni. Mutta tähän voi ilmoittautua jo nyt. Mä laitan linkit tuohon alas, mistä löytyy kotisivut, jossa voi nyt jo ilmoittautua mukaan näihin paikkoihin ja ilmoittaa sen, että on tulossa, koska tavallaan etukäteisilmoittautumisia tarvittaisiin ihan senkin vuoksi, jotta osataan varata nämä paikat. Ja tälle yhtä ilmoitusta niin kuin tuu etukäteen, niin sitten ei välttämättä sitä paikkaa saada enää siinä lauantaina järjestettyä. Eli jos teitä kiinnostaa tämä, niin varaapa paikkasi jo etukäteen. Tänne videon loppuun tulee myös yhteystiedot ja muut, eli kaikki tarvittava, eli sieltä sä voit sitten katsoa ne jutut ja asiat. Ja mulle voi laittaa viestiä, soittaa tai kysellä muuten tästä. Ja tämä auttaa myös niin kuin tavallaan meidän takaisin paluuseen. Tämä on niin kuin tavallaan, tämä työpaja ja nämä luennot liittyy Matka tähtiin aiheeseen. Eli palataan kotiin tavallaan, että kun paljon meillä on täällä niitä, jotka tuntee olevansa muualta. Mutta tähän voi tulla silti, vaikkei tuntisi mistään muualta olevansakaan, niin tämä auttaa siihen tietoisuuteen, siihen medialukutaitoon ja oman voiman löytämiseen. Mä toivon, että mä näkisin sut juuri siellä, just sut, joka nyt katsot tätä videota, näkisin näistä joissain näistä työpajoista. Ja näitä tulee lisääkin, kun vaan seuraatte niitä sivuja ja Facebookeja. Eli tämmöistä tällä kertaa. Tässä oli ne 2 asiaa. Ja 3. asia mulla nyt tuli mieleen ihan tässä. Haluan kertoa juuri sinulle, joka katsot tätä videota. Muista, että sä olet ihana, sä olet rakastettava ja sä olet luojan niin kuin me kaikki muutkin. Eli oikein mukavaa jatkoa kaikille ja toivottavasti nähdään. Moi moi!